Mä olen hyvin paatunut skeptikko ja mulla on semmoinen mainekin, että olen hyvin paatunut skeptikko. Ja tätä usein lähestytään sitä kautta, että olen jossain määrin ilon pilaaja. Skeptikkouteen yleensä ottaenkin tuntuu liittyvän semmoinen ajatus, että se tarkoittaa sitä, että sä olet sulkusilmäinen ja sä olet lukkiutunut pelkästään naturalistisiin selityksiin. Ja tämän vuoksi sinä et osaa ajatella asioita toisenlaisista näkökulmista ja olet tätä kautta rajoittuneempi. Tämä on hyvin mielenkiintoinen asia, jota mä itse lähestyisin taideanalyysin kautta. Itse esimerkiksi olen niin skeptinen, että näen kaksi hyvin yleisesti yliluonnollisena nähtyä elokuvaa oleellisesti erilaisena kuin mitä niitä on näin karkeasti ottaen usein pidetty. Ensimmäinen niistä on Hohto eli Shining ja toinen on Blair Witch Project. Jos me aloitetaan tästä hohtamisesta, koska se on mun mielestäni hauskempaa. Ensinnäkin no tietysti siis sehän voidaan nähdä tällaisena klassisena varoituksena liiallisesta perheväkivallasta, että joku tulee vähän kolkuttamaan ovelle, että kultaseni olen kotona, niin se ei ole välttämättä kauhean kaunis näkökulma lähteä korjailemaan. Mutta jos mun pitäisi muotoilla hohto uusiksi, niin se on itse asiassa elokuva, jossa tämä hulluksi tuleva perheen isä ei olekaan se elokuvan hirviö, vaan se on nimenomaan se perheen pikkupoika. Se on tietysti hieno elokuva siinä mielessä, että mehän järkytytään, koska mehän seurataan sitä hyvin paljon sen isän näkökulmasta sitä elokuvaa. Ja sitten se, meillä on tavallaan ollut se hirviö siinä sen koko elokuvan ajan näytillä, ja se on hieno twisti antaa sille normikatsojalle. Mutta jos me ruvetaan miettimään, että mitä siinä elokuvassa ylipäätään tapahtuu, niin sehän ei ole sitä, että perhe menee kirjoituslomalle kummitushotelliin. Vaan jos me ruvetaan miettimään, mikä tämä Shining on, niin se on yliluonnollinen kyky, mutta se ei ole yliluonnollinen kyky, jossa sinä näet kummituksia. Se on tässä elokuvassa hyvin selkeästi sitä, että tämä pikkupoika omistaa yliluonnollisen kyvyn, joka ei ole kyky nähdä kummituksia, vaan projisoida hänen omia mielikuviaan ja mielikuvituksiaan ihmisille, mukaan lukien hän itse. Se poikahan näkee sitten nämä kaksostyöt, niin vasta sen jälkeen, kun hänelle on kerrottu, että siellä semmoinen tapahtuma on ollut. On hyvin vaikea nähdä, että ne kaikki kummitustapahtumat, mitä siellä on, niin olisivat tapahtuneet oikeasti siinä hotellissa, eli sehän on hirvittävän ajallisesti inkonsistentti, ja se tapahtuma jana ei ole mitenkään historiallisesti luonteva tai kovinkaan koherentti. Kummitushotellin sijaan tässä on ongelmana se, että sekä isällä että pojalla on semmoinen ongelma, että heillä on tämmöinen yliluonnollinen kyky, ja kumpikaan heistä ei hallitse sitä. Isä juo ja turruttaa sen, ja hän joutuu menemään hotelliympäristöön, missä hän joutuu olemaan alkoholin kanssa vähemmän tekemisissä, ja se on lietsomassa sitä ongelmaa, joka sitten on periaatteessa se, että se poika osaa vielä vähemmän, ja tällä pojalla ei sitten ole edes tätä mahdollisuutta, että hän voisi turruttaa tämän hänen yliluonnollisen kykynsä nauttimalla vaikkapa kapteeni Morganin taikajuoma. Ja ainakin itse tuen nimenomaan sitä näkemystä, jossa korostuu nimenomaan se, että tämä on elokuva aikuisuudesta ja sitä, miten tämä perheen isä ei kykene siihen ja miten tämä perheen vakautta edustaa tämä äitihahmo, jolla on tavallaan kaksi lasta, toinen niistä vaan on sitten täysi-ikäinen. Ja tätä kautta tämä koko tilanne ja koko tämä elokuva värittyy aika lailla uudella tavalla. Toinen elokuva sitten on tämä Blair Witch Project, jossa minun nähdäkseni ei ole noita. Et jos minulta suoraan kysytään, niin se on elokuva siitä, miten kaksi pirummoista poikaa hämää sitä ryhmässä olevaa naista ja lopulta murhaa tämän. Ja kummallekaan näistä miehistä ei käy mitään muuta kuin se, että he häivyttää heidän vanhan tunnetun minänsä ja vähän niin kuin menee lay low. Jos minulta kysytään, mitä siinä on tapahtunut, niin kaksi aikuista miestä kostaa sille naiselle. Ja siinä ei todellakaan ole sitten niin kuin mistään yliluonnollisesta kysymys. Ja kaikki elokuvassa nähty ja tapahtuma niin sopii hirmu hyvin siihen. Eli kaikki tapahtumat ja kaikki asioiden syntymiset ja kaikki muut vastaavat niin tapahtuu sillä lailla, että nämä läsnä olevat miehet kykenevät niitä halutessaan tekemään, ja itse asiassa heidän käytöksensä vaikuttaa muutenkin siltä, että he lietsoo sen tilanteen siihen suuntaan.
tämä on hirmu oleellinen juttu. Ei sen takia, että voisin sanoa, että olen niin skeptinen, että voisin tulkita vaikka Harry Potterin aliluonnolliseksi, vaan kysymys on laajemmasta asiasta. Kun yleensä ottaen meille ajatellaan, että tämmöinen skeptikko tai naturalisti on sulkusilmäinen, niin sen takana on semmoinen ajatus, että he ei kykene näkemään toisenlaisia tulkintoja. Mutta kun me usein katsotaan tätä maailmaa, niin lapsesta asti meille opetetaan ensimmäisenä niitä yliluonnollisia selityksiä, ja niitä niin kuin halataan hirvittävän paljon. Ja sen näkyykin sillä lailla, että jos sulla on johonkin asiaan naturalistinen selitys, niin se on usein vähän loukkaava. Se koetaan, että sä olet ilonpilaaja. Mutta sitten se yliluonnollinen kertomus ei olekaan samanarvoinen, vaan se on jotenkin henkevämpi, oleellisesti perimmiltään todempi ja myöskin jotenkin semmoinen mukavampi ja mielenkiintoisempi. Ja se on se toinen näkökulma. Se on se lisänäkökulma, mikä on. Mutta kun me katsotaan ihmisiä, niin meillä on vähän semmoinen tapa, että me ylinähdään intentioita. Tähän on todennäköisesti tämmöisiä ihan evolutiivisiakin syitä. Että on esimerkiksi tämä Pascal Boyer on kertonut siitä, että miten ihmisillä on ollut tavallaan hyödyllistä olettaa, että pensaassa, joka heiluu, niin on joku peto tai leijona sen takia, että jos me ylihavaitaan ja ylisäikytään, niin me ei kuolla siihen. Mutta sitten jos me alisäikytään, niin siellä onkin joskus jotain, niin se on helposti letaalia, jolloin meillä on vähän sellainen taipumus ylitulkita nimenomaan tämmöistä älyllistä toimintaa aika monen asian taakse, koska ne leijonat ja toiset ihmiset voi tehdä salaliittoja ja kaikkia muita asioita meidän päämenoksi. Ja ne on näin ollen ensimmäisiä selityksiä. Ja voidaankin sanoa näin, että useimmiten yliluonnollisella selityksellä on se, että se on se primääri ensimmäinen selitys. Ja se, että joku tulee pilaamaan iloa, kertoo siitä, että tämä tulkinta on niin vahva näillä ihmisillä, että sitä poikkeaminen on kauhistus. Ja tämä poikkeaminen on se jatkonäkökulma. Toisin sanoen, kun me katsotaan maailmaa ja me ruvetaan katsomaan sieltä Jumalaa ja yliluonnollisia merkkejä ja kaikkia muita tämmöisiä asioita, niin niissä hyvin helposti on nimenomaan se, että ne on niitä ensimmäisiä selityksiä. Ja niiden kanssa käy täsmälleen samalla tavalla kuin sen Blair Witch Project-elokuvan kanssa tai sen hohdon kanssa. Eli se ensimmäinen näkökulma, mikä on se kaikista henkevin vaihtoehto, kummitushotelli, ei olekaan kummitushotelli. Eli nämä kummitukset ei olekaan todellisia. Tai se noita ei ole edes olemassa. Tulee luontevasti se väärä ensimmäinen tulkinta. Itsekin ensimmäisen kerran näin Blair Witch Projectin, niin se noita pelotti siinä. Nyt kun mä katson sen elokuvan, niin mua pelottaa se, että se noita ei ole siellä ja ne ihmiset on aika järkyttäviä. Ja tosi maailmassa tuppaa käymään samalla tavalla aika pitkälti. Tästä hauskaa esimerkki löytyy tämmöiseltä kristityltä sivulta. Luin tämmöistä Gospel Coalition-sivustoa. Siellä kerrotaan tästä Benjamin Franklinista ja näistä hänen sähköä koskevista kokeista. Mehän nykyään otetaan se Benjamin Franklinin leijallennättelyt ja muut asiat semmoisena oleellisena osana Amerikan ja ihmiskunnan historiaa. Ja me nähdään, että tämä Benjamin Franklin oli nerokas kaveri. Meillä usein tulee jopa henkiin, että Benjamin Franklin edustaa jotenkin hyvin syvästi tällaista kristillistä amerikkalaista elämäntapaa. One nation under God. Ja tätä ei edes niin kuin paatuneet kristityt nykyään huutele. Mutta jos me mennään siihen aikaan, niin meillä on esimerkiksi semmoisia tyyppejä kuin Harvardin professori John Winthrop, joka sitten kirjoitti siitä, että salaman iskut eivät ole pelkästään osa luonnollista maailmaa, vaan sillä on nimenomaan hyvin syvä yhteys tämmöiseen ihmeenomaiseen taivaalliseen ohjaukseen. Ja näin ollen sitten tämmöinen sähkön tutkiminen ja sähkön hallinta nähtiin sellaiseksi, että ihminen yrittää nähdä materiaalista järkeä vaikka sähkössä ja maanjäristyksissä ja kaikissa muissa vastaavissa asioissa. Ja näin sitten pilkataan vähän niin kuin Jumalaa. Eli ajat pitää nimenomaan korostaa sitä, että maanjäristykset on Jumalan viesti. Ja salaman iskut on tavallaan jumalallista viestintää. Että niissä on myös tämmöinen yliluonnollinen ulottuvuus, jota tämmöiset leijakokeet loukkaa jollain tavalla. John Adamshan sitten oli tietysti ollut osaltaan aika kiukkunenkin tälle Winthropille ja oli esimerkiksi heittänyt hänelle siitä, miten kaikki nämä nimenomaan nojasivat taikauskoon tai siihen, että ihmisellä oli liian syviä kokemuksia jumalista ja miten ihmiset oli tavallaan kateellisia ja vähän ehkä peloissaankin uusista keksinnöistä. Ja näinhän tässä on tosiasiassa käynytkin, eli jos me ruvetaan katsomaan
luonnonselitysten historiaa, niin yleensähän se on ollut nimenomaan sitä, että ensin on ollut se yliluonnollinen selitys, ja sitten se on korvaantunut mekaanisella selityksellä, ja usein tähän on liittynyt sitä, että tämä mekaaninen selitys on jollain lailla loukkaava. Tämä Benjamin Franklinin sähkökokeista loukkaantuminen muistuttaa hyvin paljon sitä henkeä, mikä evoluutiokeskustelussa oli tuossa 2000-luvun alkupuolella. Eli ajateltiin, että evoluutio on naturalismia ja se jotenkin loukkaa teismiä. Ja tämä sävy ei ole siis toisin sanoen mitenkään muuttunut tavallaan, eli kreationismikin on tavallaan aika vanha kehitelmä. Eli tämä tämmöinen asenne, missä nimenomaan ajatellaan, että tämmöinen naturalistinen selitys on ilon pilaamista jossain määrin, että se vie pois moraalista ja jossain määrin totuudestakin, ei ole mitenkään harvinaislaatuinen. Ja usein tätä piilotellaan, eli ajatellaan, että tämä uskonnollinen ajattelu on jotain enemmän, että on lisäselityksiä, että ja tämä tämmöinen taivaallinen ohjausajattelu usein esitetään jonain, josta poikkeaminen on ilon pilaamista, tai sitä, että ei anneta tilaa vaihtoehtoiselle selityksille tai lisäselityksille, kun usein unohdetaan, että useimmiten asia on nimenomaan niin, että tämä yliluonnollinen selitys ja nimenomaan se helpoin yliluonnollinen selitys otetaan niin kuin annettuna, ja kaikki sitä poikkeaminen on silleen, että sitä syntyy vain ällistystä. Näin käy jopa silloin, kun yliluonnollinen selitys korvataan paranormaalilla selityksellä, tai kuten käy silloin, kun tässä Shiningin tapauksessa tämä tämmöinen kummitusselitys korvataan toisenlaisella paranormaalilla selityksellä, eli sillä, että se poika heijastaa mielikuviaan asioista hänen vanhemmille. Ihmiset tavallaan ottaa annettuna sen, kun ne näkee ne kummitukset ja ne sopii siihen tarinoihin, mitä me ollaan just kuultu siitä, niin sitten sen kummitushotellin täytyy olla kummitushotelli. Ja sitten siitä ensimmäisestä näkökulmasta poikkeaminen on ilon pilaamista ja Shiningin tapauksessa ilmeisesti joidenkin tulkintaviitekehysten mukaan myöskin perheväkivallan hyväksymistä, missä annetaan vaihtoehtoja sellaisille selitysmalleille, jossa alkoholin juominen ja lapsekas toiminta olisi jotenkin hyväksyttävä, kenties.